Hyvää laskiaista. Laskiainen tarkoittaa sitä, että matka kohti pääsiäistä on alkanut. Hillolla, mantelimassalla tai ilman koko pullaa. Pääsiäiseen on aikaa 40 päivää. Mitäpä jos tänä vuonna käyttäisit tuon ajan sielusi puhdistamiseen siunauksen hengessä? Kuulostaako hurjalta? Mitä se voisi olla? Sielun puhdistautuminen siunauksen hengessä. Ketä voisit siunata? Omia läheisiäsi? Väsyneitä vaeltajia vaikkapa samalla ratikkamatkalla tai kaupan kassajonossa? Kaukana olevia? Apua tarvitsevia? Varmaa on, että siunaukselle on tilaa. Siunaukselle on tarvetta. Siunaus on sitä, että pyydämme Jumalaa auttamaan ja varjelemaan. Ei tarvita välttämättä yhtään ääneen lausuttua sanaa. Huokauskin riittää. Sinä vain pyydät siunausta ja Jumala itse siunaa. 40 päivää siunauksen siivin. Jos varaisit vaikka minuutinkin joka päivä siunauksen välittämiseen, niin ennen pääsiäistä tulisit siunanneeksi lähemmäs tunnin, ehkäpä ylikin. Uskon, että tämä yhteinen maailmamme muuttuisi hivenen paremmaksi paikaksi sinun välitykselläsi. Ja varmasti omakin sielusi puhdistuisi. Herra, siunatkoon ja varjelkoon sinua tällä matkalla.